Kolme, kaksi, yksi, start. Stop. Seuraavaa laulamista varten lataa. Huomio. Kolme, kaksi, yksi, start. Kolmatta laukausta varten lataa. Huomio. Kolme, kaksi, yksi, start. Stop. Neljättä laulusta varten lataa. Huomio. Kolme, kaksi, yksi, start. Viidettä laukausta varten lataa. Huomio. Kolme, kaksi, yksi, start. Vaihdetaan ampujat ja tarkastetaan taulut. Muistan taas, että uudet ampujat on aina kiva ja pistoon pöydällä lukkopalkin. Ensimmäistä laukausta varten lataa.
huomioon. 3, 2, 1, start. Toista laukausta varten lataa. Huomio. 3, 2, 1, start. Stop. 3. laukausta varten lataa. Huomio. 3, 2, 1, start. Ihan pieni hetki tarkistetaan. Neljättä laukausta varten lataa. Huomio. 3, 2, 1, start. Viidettä laukausta varten lataa. Huomio. 3, 2, 1, start. Vaihdetaan ampuja, tarkastetaan taulua.